Tervehdys. Tuolla eduskuntatalon edessä näkyy sotilaita, mutta ei syytä huoleen. Omia ovat siinä, nimittäin ylennettävät kadetit lähdössä kohti presidentin linnaa, jossa tasavallan presidentti heidät ylentää. Toivon mukaan iloa, valoa ja aurinkoa riittää vielä tähänkin viikkoon, joka on jotenkin edennyt lonksutellen puoli karkeasti eteenpäin. Jossain määrin voisi tietysti ottaa opiksi tämänkin viikon tapahtumista ja ottaa opiksi sillä tavoin, että ehkä jo seuraavaan hallitukseen on syytä jo hallitusneuvotteluissa nimittää erillinen bileministeri. Näin siksi, että hän voi keskittyä ydinosaamisalueensa ja vapauttaa sitten muut ministerit tähdellisempiin tehtäviin. Opiksi voisivat tietysti ottaa myös avustajat niin hallituksessa kuin miksei muuallakin, sillä avustajien tärkeimpiin tehtäviin kuuluu kertoa myöskin epämiellyttävät totuudet päämiehilleen tai naisilleen tai esihenkilöilleen. Tiedättekö muuten, kuka on veli-Matti Reinikkala? Ei se mitään, en minäkään tiennyt vielä pari päivää sitten, kun alettiin ihmetellä, että missä muuten mahtaa olla Fortumin hallituksen puheenjohtaja, kun ei ole pahemmin lausuntoja viime aikoina kuulunut. No, epämiellyttäviin yllätyksiin kuuluu tietysti sähkön hinnan nousu ja energian hinnan nousu ylipäätään. Sain itsekin tämmöisen mukavan 58% korotusilmoituksen, että lokakuussa mennään. Kuinka ollakaan, inflaatio pitäisi saada samoihin aikoihin kuriin ja voi olla, ettei toi 58% nyt ihan inflaation vastaisen taistelun etulinjaan pääse. Ihan mielenkiinnosta on kiva nähdä, että minkälaisista palkankorotusprosenteista sitten puhutaan syksyn palkkaneuvotteluissa, kun pitäisi kumminkin kaiketi pitää jollain tavoin pää kylmänä. Tosin nämä sähkönsäästöneuvot eivät ole kovin erinomaisia olleet, kun kerrotaan, että pitäisi huonelämpötilaa laskea ja suihkulämpötilaa pudottaa, niin mitäs tässä nyt on 3 kuukautta tehty? Keskiviikkona vietettiin Ukrainan kansallispäivää ja kuinka ollakaan sattumoisin tai ei ehkä sittenkään niin sattumoisin. Samana päivänä tuli kuluneeksi tasan 1,5 vuotta siitä, kun Venäjä aloitti hyökkäyssodan Ukrainaan. Eikä vieläkään ole oikein selvää, että mitä se Venäjä siellä oikein touhuaa ja havittelee. Ehkä kuitenkin helpointa olisi vaan pakata pillit pussiin ja lähteä kotiin, mutta se ei tietysti ole ehkä ihan realismia. Vaikea tuntuu olevan myös Helsingin Jokereiden paluumatka Venäjältä Suomeen. Siinäkin voisi tietysti ajatella, että olisiko kuitenkin helpointa tehdä se paluumatka ja ottaa Töölön Vesa takaisin jääkiekon SM-liigaan. Muuten urheilu rintamalla menee mukavasti. Yleisurheilun EM-kisoista tuli mukava määrä mitalleja ja kun kisajoukkueen kokoa oli kummasteltu, niin pitää ehkä muistaa, että joskus nämäkin mitalistit ovat aikoinaan olleet opintomatkalla. Ja tietysti pitää onnitella myös Susijengiä, koripallomaajoukkuetta ja Helsingin jalkapalloklubia. Eurooppa-liigan lohkovaihe kutsuu. Onnea kaikille ja mukavaa viikonloppua.